Kerrataan vielä koordinaatiojärjestelmä, eli miten määritellään, missä hahmo tulisi sijaita tässä meidän tulosruudussa. Y-akselissa, eli pystyakselissa, määritellään, että Y on 200, jos se sijaitsee aivan tässä yläreunassa, ja taas miinus 200, jos se on aivan alareunassa. X-akseli taas on vasen oikea akselilla, ja jos halutaan, että hahmo on tässä ihan vasemmassa reunassa, niin X on miinus 250 ja taas plus 250, jos se on oikeassa reunassa. Tästä seuraa se, että jos halutaan hahmo ihan tähän keskelle, X on 0 ja Y on 0. Jos halutaan hahmo tänne vasempaan ylänurkkaan, niin voi kokeilla näillä arvoilla. Eli X on miinus 190 ja Y on 120. Jos siirrytään siis tänne suuntaan, niin X taas muuttuu ja on plus 190. Ja Y pysyy samana 120. Ja katsotaan, miten tämä näkyy käytännössä. Olen tässä kirjoitellut ohjelman, ja kun vihreää lippua klikataan, niin siirrytään sijaintiin 190-120. Eli täältä tänne käännytään 90 astetta ja pysytään X-akselissa samassa kohdassa, mutta siirrytään sitten Y:stä 120 miinus 120. Eli X pysyy samana, mutta Y muuttuu. Käännytään taas 90 astetta. Ja nyt Y-akseli, eli tämä alareuna, pysyy miinus 120, mutta X-akseli muuttuu. Käännytään taas ja palataan alkupisteeseen. Katsotaan, toimiiko tämä kuten piti.